Buonasera. Ja vuodespohtintaan lokantellani, mitä assin saami alla sulla tuskan pelit aiemmin. Täpä vuodesamanuensa Lovisa mennä Sjöberg ja Mika Mille Saara. Ja oudon pohtiva lokantellama man englanninkielellä läpämään When Justice Has Borders. Lokantellan lägäl saamikieli. Tahtistaa sulli kohtelun minuuttaa ja paattijuko. Manjel lokantellama läärejärjesti katseltakeissunneja saan Zoom chattabohte. Ja sai poudapa saakastallani. Taas saakastellaan i-paattijuko. Teille härgoad saami Mika Millesi ja Lovisa. Joo. Ja vuodespohtin. Mun on lokaan tällä. Joo, mun on malää Mika Mille Saara. Mun on vuosisamanansa terveyspaikassa saamiallaskuudessa. Ja mun valtaparkuu lohpaitte vuototolla paikka. Mutta ohpamitti eräohpaalle. Ja tämän jahtelen ohpan padrologa Lovisan ohpus mikä on Osku ja Ellin Addio. Ja mun nammalle Lovisa Mienna Sjöberg. Ja mun on vastasamanensa Sarvada Fagas Osku ja Etiikka taas Samialaskoulassa. Ja mun valdobargo det ohpahit Osku ja Etiikka e-skolet ja ohpapallon. Ja just det där mun on koordinator Osku ja Ellin Addio Fagas Samialaskoulassa. Joo, mun on oudan puhtin tässä kohdalla When Justice Has Borders. Luisa Espanjalle silkkivaata. Man tässä englanniksi namma. Mutta mä otan kyllä jarkali. Mä ajattelin, kun vaikkalas vuodessa lähti raajit. Det just aikoa nyt den saanut millä peippalis. Det saatsi mistä kun vanhuskis vuodessa raajit. Ja siivradassa kun päijiltsäälellä englanninkieli. När att det lät mig göra jobbon serva kirjeprojektet. Man släppte källan engelska. Kirjeprojektet oftast bara går lull i Afrika, Kanada ja norka dutkidas. Ja nammalle Trading Justice for Peace. Luono hit voikelas vuora raafi. Fattalle tuottavuora ja Soberan kommissionen erskudit ja riikkäin. Mun on kirjekapitelle Garvis ja saapamisalma upo kirje lohpasta jakis. Riikkarajit saamishaara, riitsujuuvuja, sekkot. Mutta siskallasrajit, kaskal erskudit saami olmosjoppi. Ja johtinka inne. Ledi tienehtui taapelat ja vältä. Joo, olemme johtajat. Tai johtaja tavasiluksi. Tämä maksatte riikkaraajit juhtiot saamalletse johtajalle. Ellin laki ja meitte kulallamme eetnami. Kulallamme eetnami muottiossa. Ja täälistä meitte poskia raitte vainliiden osittas. Ja kulla manjumusskolan jäljikode jäki historiaa ja en opna päivä vaasi vaskuusa tai ollut mun juhtimme ja servuudet pilkki. Mä muhtunut assi takahan että siskalta saami sohkomehtun vuodet ja tikkaashit mä eillä joulus.
Ja tämä oli historia, missä ei ohpis, että kautta mutskut mittiä. Just ohtsat. Tämä hiltöystä tavallaan minusta taas, että tämän historia muisteli, mutta paljon juttu taas, että kun minä kähtsät juttu, kun minä kaikalta nämä itse. Kirkko lämmäsen faarus. Sikke bidge ja tjohkisam. Tämä riikkeläs historialle nu lämmäsen. Att johki riikkasaamassa det lämmäsen starta kirkos. Kirkko, kuukkesaikki. Täällä mieldispukten, että kirkkolle lämmäsen servis, bidge ja taie nannet riikkäräjus saamassa. Toppekosle kirkko. Toppele maittai rakkoston värromatset. Ja muutui rekistereringshetju. Tän aikki ei läsät staara kirkot. Saatako kirkkolle min aikki areena, koska veijolas rastrit riikkaräjiin ja deivadit ofta almut. Teilleko ainoa, että kirkkolle sparko maissai tjobbo riikkaräjiin ja den bokte mait nanneta rajit märktsjum. Joo, tällä me aasinu, että ja kohtelevan tuottavuudella ja suopähämme komissiona läuudella ja alkoon norskaapana. Jotain norskaa startarajia siskupelle. Tämä maksaa, että jos takka tuottavuudella ja suopähämme komissiona pakku, kaikki toimivat. Miettää saami. Tällaista tahtoa. Joskus riikkei siirrä komissioon. Jag märkte nog att kommissionen satte namnet på riikkaräjiin. Jag märkte hette vaivesmuittelussa puhutti hoinusi. Tämä muittelussa meille tjäänastagat riikkaräjiin. Tai Jookke muittelussa, kokte tai kolma osser. Jookke haave, kun missä historiaprojekta tai ära. Tällä missä veijulas vuotta valjit, kuude raiji, min nanne, ja nu maittai, kuude oktavuodet, millä faarus huksemme. Tämä ei puhuta oudan, ersättisten kirjeprojekta Aasiassa. Tällä oftast parku kaska norka, ja kokte ära liikka. Teillä hoftas paljon saamme sisällä. No, ja tämä kirjakapitteli. Det no anhaksilikin tuokaisa raajia. Altsle piras riiskitten enandipalus, mitä vahvaa tappelet Sverige. Markan väiski haasaheen, kirkkuitsaittimin ja vielä sohtamin ja tjovus raapi sohtat. Tästä tjuvuttas riikkärästjäästämme kysymys jokin kaskaamottoraidis ja skoului. Ja kahtun jokin kaskaamotteepolta. Rastilan kiintosäkäs. Alkos rahtsikilttimä ja enana nu pöydällä minä taas suuva oito seipos. Suhte sitsiäkä tälle Rastilan raajit tamanimus johtiakin. Ela on useasti. Ei vaikuta lekkästä olot, ten kuulin kosaraatti bilden suhte. Kadra se vieläkään et johti kuutti. Nu laapaiskalle servoda kahte valette taas jitti on raajilahka takkaa kiehnohuutta.
Nomanavon taas Outalis. Tällä ei kuhtanoplasjoodi ja tjetjanoplasjoodi loutos. Taapara suhtset kirkko. Tokkokos rajit lähti vähän ääkköset. Lei maittain nuu, että skuulahuksin lei ossin koloniseerimista. Semmas på olmot johte ja rastade rajit. Det lägger ärohussat politikas erskådeke rika unioner. Ouda märkeritte lei Rosabelde projekta, kus ulmi lei fallat vahva oppo saami parmille. Toppelei saamiskuulla, man nammalei shitjanska skuulla. Toppelei siike oppahetti ja oppi saakmilatsi. Saami rehtit lägge olle nannosat rosa somabel saamis, tän äiti muudille. 70% pahpain saami kuulun lägge saami pahpat. Ja mies tiedä lägge vaikkohan, kos olmot lä registreerin heitset. Mutta me tiedät, että olmot lägge jääkkebälli norkkabälli saamis. Ja nuppi jääkkebälli roosabälli saamis. Me tiedät maittai, että roosabälli saamis lägge hujunnan saakmilatsa tuhmijuhun noidaställämistien aikulaisi. Jos pohtaa tahtit norkkabälli. Soittavan tiitte, kun lägge ollu saami vahvat ja väl ofta landshövding. Tai äänenherra Västerbottens Gudleif Saakmilas ja sun ammalei Johan Graan. Ankele nu, jos mikä saami historiakirjat. Det eilen tatt saami pappa Farus saami historias. Jos historiakirje lä Charlie Johan Norpes. Den historias lei vosta saami pappa eska tjetjenuklo tjodilo. Mutta olmat, että tämän aikis äällä. Mosiilet sin kuuluvas vuonna vastaan. Ruosalas, norkkalas, vai ostin saami joukkosta ja siitas. Kien historiavirrelle saakka, kun me radjet, historiallas muittelussa, riikkära i siskobältä. Tässä maittiin kohtaa riikkepolitiikka, miten se saattanleksi ja siinä verran. Olimussi puolustuvan nuvaksuna sosiaaldarwinisma ja miten rasisma ala. Keitä kuuluvas juttuhätnä lei kasvuolluvan dienaikkia tutkamboksi. Det här är ett tutskami maitaan äikki tai asema mahkastuskami. Den gjorde det en tjuvui att ne saattelet sitä siinä elähas ja ällinäkin harkkaa nohkaavat taaru ja storimaille ällinäkin ja oudanan taas outtas. Taas maussi tänne saami rehtiä jälkeen, mutta ei ole itse oudat nähtävissä jälän tuolla. Assalle jälän tuolla. Vähtipittymit Norkka ja Suoma ja Ruosa ja Suoma kaskasse. Tuokas kovaa tasako ja Ruosapelte alkovoi patsalle. Pankkojohtin eiret Karasavun kouluin Oadjas Ruosas. Kouluja koska keräpaat saatte sio puolet aikkiräis. Sammas toppekos pakkun joli he olemme heidät pahti kesäurakamat Norkkaa vältä rahpujuva ja eraa olemme ja meitä taas jos meitä eraa patsaatte. Vielä tahpausa meillä lämmä schwarzpuusa mankit pulpul. Kyllä en onne tikkaashi riisti halte tykkää koulu. Millet ollen kautsinoplo shoodiloukku kaskamuuttu ja lohti
Te kirkosle Aasahusen lämmäsen manga eskuikrolla tai tahkomus saamis. Lämmäsen siskelas kirkulas liikkeus, millä lämmäsen tehalas juule ja talvisaan kuului. Ja rastidan, ja tälle rastidan liikkerolla. Le johta pappa, kes lei saamituukas, Laasliville stadius, kuhti tänne alkkehi. Le mohtun kuuluin lämmäsen hoitehalas, ja eronämmäsit saamikielä käävähäkmai polvis, kun ollu saartni tehdit lämmäsen saapnats. Le tjokken olmut, peruskähtämäkä riikkasle registrerijuupan. Sammasle tjelkas, että sille taavia maittai akkastallan, että ristalas olma, eikä serva politiikkalas saakastalla mitä. Tätä koska maittai saami politiikkalas asia. Joo, kaasumisjohto loppuu. Nokka, jauhtumisjohto loppuu. Rahpaasa. Riikka isoalti juttavuuti ja politiikkain. Vi opanastilla hehtuusan saami oktavuuti ja outana. Nuku taitsan lei ähtun jutta, että saatnalle suotte iäsälts. Shadda vestalla ja lohka vuorovuoda outospai oi alle pohtimme riikkestoriaala koko outani. Norkkabelte takai politiikkoid saamlet pilku. Kielaset ja arvojes. Sitten kuulapolitiikka ja meitä eläus politiikka ja työsport. Polakan politiikka. Ruosabelte juokkaa sahte saamiala kabbat oassa. Taalu ja pisanan olmat ja hoitso ruosajuvat ja puolta käkäli pissut puolta saamille. Eikö aika housumähkä mistä ohpausa ja viesryhmälle puolta muutui alaput. Juttaa tietysti että muuten lähti viisui vähän luoppit saami olemme ja Ellin daakis mä lekkilemus. Alkoste opsinuplochoodilogos. Vuote manga saami särvi ja vastalastamat karrapolitiikki. Tiki rohta, norkka ja soomabel saamis ja båtsaamibuudi. Roshabel räijit ei aippas kitki. Nuottoi dohkiille lämmösen huollu oftast parikkud jänaittarista. Orjel saamibuudi lägge ollu konflikter, koska läänan tolli ja sinkä parkka båtsoeluhusi. Tähtäkelle holmo keikon lei veijulas oftast parkat. Ja ofta bådostas lei erhära vostas rika tjocki, ni tjäda huvui oftsinupplutsuoli, tjetjenupplokis, trontis. Uudat peili kovamaaks. Ja mi abbovitan tjohkiakin aindaat. Tjockin lei metodista kirkkus. Ja just tätä illan soittahakas. Tän aikis, lägge ollu saami aktivistat ristalatset. Mutta taapalatset eilen staadakirkkus miellä, mutta jo flytjakirkkus. Numo baptistet, frälsningsarmeena ja metodistet. Ossin sinä akkastalla, missä lägge huidaavia biibelsaami ja tjujuhussa biibel. Numo autamäkäristä ihmille min ja min kielellä siutuda. Ja vähän oini täällä ei voi. Fridjakirkon illen tahtojobu saarapolitiikka, millä ei tämän aikodakas alle rasistavas, mutta paitsi nuppikuulu. Sillä ei je hui kritiikalla chatas. Soitta tämän tiitte, ei vastas riikatjokkin, kun saamit olle saami seivale, just det metodista kirkos. Siikki tämän tiitte, kun ristavasvuotta lei singiala sun tehvas, ja maitte tämän tiitte, kun fridjakirkot adde sai saami politiikkalas aktivister.
Fridja kirkko Lefarus lämmäsen hapne tristalaisuudella saamikaskas orjelsaamikuutus. Samma ollu, kun lestadianismalla vaikohan ristalaisuutta dampi ja juulersaamikuutus. Tälle outamaikalassa mun kirkko saattaa olmu tjoh. Joo, jos me nyt uppmärksammat se on saanut lopettaa näille tuuvan ieskuilaikan juokkaaseemme. Ja sohpamehtu vuonna mutta saamillekin eetäpä kaskaa. Okta takkar oppalukaa tahvaas lautamasta pitää. Outella svetty vuonna ohtstoitma ja muuta sen vuonna vuotta läsottaa tähän nokkaan kohtaan. Teemas. Täällä mulla oli tämän artikkelin. Nyt tänään mulla konkreettilla soutamärkit. Vodsaami servuolaisista. Nämä se tikkaasi, nuku lapsteen ja sarvuomme tikkaasi. Iäsältä tahpaus raittu vuolkalle onnimus suolijakin taas outa. Min äiti le fokus kirkkuslämmäsen soopalehman. Kotjus ni jähtsä kirkkui, maisle outa lämmäsen saattakin. Semmasle tjärkäs, että kirkko maittele oomasta ollu ääkkäni. Outamärkän taas le roosakirkko vouda ohmalla savviroosas. Toppele ollu sooppumehtun vuodet, koska Bohtsusami bidrasit ja voudefit nuväkä ja äära eikä rikkastas. Roosakirkku, millä outal saattakirkku, illä halmulatsa taatja maitikelän birta. Vaikka sillä maittai ossin tämän halttasäämis, niin jäitä Bohtsusami voikat vuodet ja maittai aika biologilas kirjasvuodet. Nyt jähtit outamärkä liittää. Att lahko saati shadda herrasajis kuvares vuodessa. Ja tälle tehtävässä liikibodamuksen bohtsuidu talve. No että semmas kun pyytit aikuise antakassi. Det ei joudu semma alkin julkihassi, vaan täällä otne pahakuhte saamisärvöitä. Mutta missä tämän semmas saami kirkkorattiksi norkas ja ruotsas. Sooma peltiillet vuot segiuvun olles joukko muutietumelta. Mutta toppen ei parka holmo nationaalkirkko siskupelta saami askikun. Sillä här är parkan saami kirkkopäivikun, mä fatmasti olle saami. Ja tjohki olmo joken jäljä riikka saamas. Ja joken jäljä jag. Vait. Liittyy areena, missä on namnet saamiraji, oudaliko nationaalaraji. Joo, kieliliästi. No, että meillä lohpääntällä muuttiin selkeäkin taas. Että meillä taas tämä muuhun muhtuma. Meillä on outamärkän tämän etsimään kirjakapitalista saamasta liikkeellä vaaspuun saamiseudella. Taas lehtiössä ollut outamärkät, näin ei tahtivet juhtii hieman pitäisi mitään. Valtaasi monokirjakapitalissa lenkilaa. Meillä on vähän chanmusta tuottavuudella ja saapahan komisuuna haastella niin, kun ne senkin on tuossa ohta staavissa. Ja moi efterheten vastu lohpatan kapittelissa, että me saakas tällä raappasit almuersvuodas ollesaamista. Kun me tiehti, että riikkarajille kuhki haiki vaikohammin ja vaikohit min ainoatna väikki. Färte muistusahnut, että johkeprojekta taafus, vaikka midal parkas kärtset, että aalu arvostalla, kude ofta vågai min namnet
ja kuulit miei. Joo, eli mun ulokaa tälleen ja Kiitos mun osioksi. Täällä on järvet ja